Enää ja 700 sillä rekoilla street racea, niin saadaan vähän viihdettä meidän elämään. Mä vihaan sua. Tarvitaan rekka. 700 trukki. No niin, ihan niin nää rekat. Ihan kuin Eurotruckia ajais. Ja siitä linnaa hyppy. Saatto jäädä vähän vajaaks. Jaari. Defenderi täällä tyyttää. Mä pistän botin paskaks. Täällä on ihmisiä. Juu, ei täällä mitään. Ei täällä mitään tapahdu. Piilotetaan tää maastoutuminen. No niin, Hunter, let's menti. Ei. Vittu sä tuut nauraa, kun sä näet tän auton. Sä oikeesti, sä naurat. Sä tuut nauraa. Naurutakuu. Naurutakuu. Miks ei tää ala? Mä oon ihan onnellinen, että ei oo vielä alkanut. Mäkin salaa. Event Violets tosta aarut. No sehän olikin. Tää on drifteri. Tää on myös maastoauto. Eli sä oot valmis. En ihan vielä. Vittu, tää hyppää 200 metriä. Jumalauta. 200 metriä? Juu. Unimogilla. Launching event. Noni. Nytkö mä näen sun kuorma-auto? Nyt sä näet mun kuorma-auto. Se ei muuten mahu kuvaruutuun. Jumaan kaus, mulla on sliksi renkaat tässä rekassa. No mulle ei ihano. No sä voit mennä siellä maastossa sitten. Näit sä ton mun teksti? En mä nähdä, kun sun noka. Tää sun lukee siin. Tis... This race sucks. Noniin. Sulla on takan. Japani kokosi kirjaimi. Ja S ei edes osu sulla siihen. Nyt vittuu sit edes, ei tää käänny. Mä helvettiin siitä, saatana. Tää muuten käänny tähän. Ei, mulla ei oikeesti... Mikä tässä kipinöi tässä autossa? Tää oli mun hajos varmaan, että kipinää vaan. Siis mulla ei oo minkään sortin motivaatiota ajaa tätä kisaa. Ei oo mullakaan. Tää musiikki helpottaa mun elämää. Käänny! Mä älä huo, että mä menen kai tänne vitun lepikkoon. Saatana! Mä näin vaan jotkut jarrujäljet, savut siitä. Mitä sä jarruttelet? Tää on suora tie, hei! Joo, nyt mennään, kun maailman auto mennään kovaa. Pois alta, siviilit ja männynkävyn. Hei, täällä on ilotulitus meitä varten. Myötätunto. Niin kova myötätunto. Myötätunto meitä kohtaan. Menisiköhän tää poikittain maaliin. Noi. Ohohoi, mitä kuvaa! Ja mihin se jatko? Mä tykkään tästä musiikista. Meillä on nää kynttilät täällä ja tällainen mukava rauhallinen tunnelma ja... Ja nyt kun toi sun reka painaa tohon näyttöön ja kun... Muistaa mikä on todellisuus. Täällä ollaan. Ei se vielä ohjo. Mukaan sääliks tota tilannetta, kun tossa tulee noi tota... Toi risteyskohta. Meikälä kun tulee Unimogin, sä ilman jarruja tulee niinku... Sä tuut varmaan mua kylkeen. Noniin. Antakaa nyt vähän tilaa mulle. Eipä täältä no paljon näitä siviilejä nää. No ei niin, mutta onneksi ei ihan hirveesti haittavaksi lähe sitä päin. Niin, se lentää avaruuteen joka tapauksessa. No tai sit mä lennän! Jos mä missasin! Ei juman kautta! Tässä menee joki. Mulla tuli kyllä siinä apeksi, jos ei muuta. Osuit apeksi. Ja mulla tulee taas kipinää tästä rekasta. Mikä hemmetin karavaani. Tää karavaani näyttää siltä, kun me oltiin menossa loppusotaa armeijassa. Aha, missä? Mitä? Täällä tapahtuu. Mä ajattelin, että on semmonen pikku runko, mistä pääsee läpi, niin ei ollu. Okei, mulla ainakin menee aika pirun lujaa tää mun rekka. Käänny! Täällä tuli kolari ensimmäisen ja viimeisen välillä. Vittu kun ei nää saantaina kun vetää vähän apeksi. Mene nyt siitä. Maailman tehokkaan jarru. Ajaa täysillä bottiin päin. Suora tie on mun vahvuus. Mutka. Menee! Mulla on voiton nälkä. Rinta rinnan. Älä kiiloo mua!
Sinne jäi. Ne hyyty. Ne pelaa sikaa, niin pelaan minäkin. No niin. Viimeinen kisa me voidaan nautiskella tästä mukavasta kokemuksesta. Ja sit on taas tää. Sit on taas tää unimoki täällä. Nyt vittuu sit mun edestä. Sinä kans, helvettiin. On sitten vittuu. Mitähän nää yrittää? Toki drift. Oi, kiitos. High risk, high reward. Ja menee Unimoke kakkosena. Mutka. Jarrupoliin. Koko mettä kaatus. Ei juman kautta. No, musiikki sopii hyvin tähän hetkeen. Takaa joo musiikki. Sano vaan, kun oot tulos ohitteet tota ja mitä puolta, niin tota. Mä annan sulla vauhti, niin päästään tiiminä ohi tosta. Santtu, mutka tulos. Joo, ei se vielä. Sano sit. Auto! Oho! Sinne meni. Missäkäs se seuraava checkpointti on? Tuolla. Aha, tarp. Auto! Me helvetti sitä. Hei, sinä et tule sieltä, saatana. Noni, missä se seuraava on? Se on tuolla. Miettele. Yks vetää tuon mettäs. Se jarrutti. Sä olisit voinut vetää kuule kaveri siitä läpi. Kiitos. Ja tätä ei sit enää ikinä uudestaan. Mä rakastan tätä musiikkia. Mut hei, me voitettiin. Sun rekka on parkkeerattu tähän eteen. Me saatiin uusi rekka. Yes! Seuraavaksi niillä sitten. Joo. Tai sitten ei. Nyt mä oon tätä huutokauppaa myyntiin, joka isoa tisteissä.